Tätä ei voi munata. Ei oikeasti. Niin. Ryskä, mä luotan suhun. Mitä? Gartic Phone! Kyllä maar. Eli rikkinäistä puhelinta. Siten, että siihen on vähän piirtämistä sotkettu sekaan. Tänään on messissä kaksi, joilla on kaksi kertaa sama tavu alussa. Eli mi ja hur. Oho, tervetuloa. Kiitos. Sattumaako, en usko. Joo, ihan sillä perusteella teidät kutsuttiin. Kiva, kun ootte täällä. Kyllä. Meillä on myös pessupäivä sen takia, että Turska on pitkästä aikaa meidän messissä tällainen ns. Oikeasti. Tää on niin kuin ensimmäinen kuvauspäivä. Joo. Jaa, työpäivä. Joo, mutta älä kerro sitä sun sos-uutisista. Nyt on oikeasti semmoinen uutinen, että sun tekisi mieli tehdä comebacki myönnä, Huru. No, niin. Mimi osaa piirtää ainakin Valorantissa crosshairilla vihujen päästä toiseen viivoja, mutta miten hyvä sä oot piirtää niin kuin tälleen normista? Aika hyvä. Kova. Ja piirrän vapaa-ajalla, niin tota. Kyllä, mä oon nähnyt. Okei, onko sulla piirtopöytä? On joo. Aha, cheating. Mennäkö sä käyttää sitä nyt? En se ole huijaamista. Tää peli on siis rikkinäistä puhelinta, joka toinen vaihe on tekstiä ja joka toinen on piirros. Ja katsotaan ensimmäisen ja viimeisen vaiheen välillä, mitä on tapahtunut vai pysyykö tarina ennallaan. Joo, yritetään, että pysyy. Let's go. GLHF. Hyvää peliä. Hyvää peliä. Aika menee tuossa oikeassa yläkulmassa, sitä on todella vähän. Pieni hauska sanaleikki. Okei. Okay. Sanaleikit on yleensä paras just piirrostuskattereissa. Joo. Noni, ja sit päästään Noniin. Piirtämään. Tää on helppo. Jos tää on se sanaleikki, niin mä oon pettynyt hurhursuhu. Ei se kyllä ollut mikään erityisen hyvä. Ei tää on ihan mahdoton. Alkoiko tää jo? Alko tää jo. Hei. Vasemmalla on värit, oikealla on työkalut ja teidän sydämessä on epätoivo. Hei. Mä en osaa. Okei, aika nopeasti mentiin siitä, että on hyvä piirtää. Mä oon paras. Osaan piirtää. Mulla on oikeasti mittaan jo, mitä tää hahmo niin kuin näyttää. Helppo. Mä oon tyytyväinen. Ei saakaan. Voin sanoa, että kyllä tän tietää. Jäsh. No niin. Ui jumala. Sitten te näette piirroksen ja teidän pitäisi pystyä kuvailemaan sitä tekstiä. Ei vitsi, mä tiedän. Joku saisi piirtää se. Oh my god. Tää on ihan salee se, mitä Hurhur kirjoitti. Ja ehtiks kaikki kirjat? Mitä? No ei oo ehtinyt. Miten tämmönen piirretään? Mitä? Siis tässä on 4 sanaa, josta mä ymmärrän 2. Tää on nyt joku hahmo varmaan jostain animesta tai jotain. Ei. Ei tässä mitään järkeä. Siis huhhuh. Mä en piirtänyt yhtään viivaa. Okei, miltä se kuulostaa? Mä autan sua. Tää kuulostaa joku meemilauseelta ehkä englanniksi. Okei. Tota, tsemppiä. Mä painan valmis. Hei, kuinka tää piirretään? Vaivoin. Dusty Satisfyer question. Vittu, mikä nää on? Eiks täällä on joku häntä? Miten mä olen kuva mielestä? Ei. Sit se ei niinku ihan tuu tähän. Ai sulla on kuva mielessä, mutta se ei tule sellaisena niinku paperilla niinku. Niin. Mulla on käynyt toi sama. Onko tuttu tilanne? On ihan siis. Okei, no tää on helppo. Nyt mä saan tästä tunnistettava. Ei sillä tällaista niitä. Tää näyttää ihan siltä itseltään, vaikka itse sanoo. Ei. Elämää parhaimmillaan. Jep. Tää on kyllä hyvä. No niin. Ei, se oli koko kiekko siinä, voi perse. Ei muuta. Onko teillä konfidentti olla? Oh, todella. Joo, ei. Ei olisi pitänyt sanoa, että on artistik hirveän paine. Tää on ihanasti tasapäistää tää Gartic Phone, koska nämä on ihan kauheita nämä työkalut. Tässä on liian vähän aikaa ja kaikki on huonosti. Mutta mä lupaan, että me leikataan joka helvetin kohtaan, kun sulla on epätoivon ääni, niin se missä sä sanot, että osaan piirtää. Koska sellaisia me ollaan. Nyt tuli kyllä helppoja aiheita itselle, että pystyi piirtämään aina sen saman taivaan ja saman maan siihen vihreällä okay. Sinisellä täyttötyökalulla. No katsotaan. Aloitetaan tietenkin Ruhon albumista. Nyt. Pitkä kuononen koira mahtuu monista aukoista. Sen pääsi piirtämään pizzaa. Oi ei. Katsotaan. Oho! Oi ihana! Vitsi mitä hyvää! Legit! For you. Ruskean verhon läpikin menee. Ja sitä ruskata levisi vähän tonne haaroin näköjään. Ja se on tuttu tilanne. Hienosti olet realistiset laskokset piirtänyt tohon verhoon. Joo, sen piti olla aita. Pääasia, että koira on iloinen ja häntä heiluu pystyssä. Kyllä. Myös hymystä ja hännästä. Siitä tietää, että se on oikeasti iloinen. Jos olisi hymy naamalla, mutta häntä alhaalle, sit se olisi vaan sarkastinen hymy.
koirat haukottelee silleen, niin kuin feikki haukottelee näyttääkseen, että ne on niin kuin rennosti. Okei, ne miellyttää ihmistä. Ihan niin kuin ruhu. Mä olin just sanomassa, että onks mä koira. Joo. Toi näyttää vähän sulle toi koira. Niin näyttää. Sama nahkalakki päähän, niin se on ruhu. Mimi sai nyt kuvailla pizzan piirrosta. Didn't it do it? No tää oli se. What? Mitä toi tarkoittaa? Mitä toi tarkoittaa? Anteeksi, on toi yksi TikTok-meme. Mä en siis, nyt kun on pitkäkuoroinen koira, niin en mä pysty ajattelemaan mitään muuta. Mun oli samaa. Siis mua on laulattanut koko aamu tämä. Okei, aloitetaan sitä. Kertokaa mulle, mikä on TikTok? Tätä mä en tiedä, voi paina, sieltä ei tuu mitään. Oho, hui jumaa. Hieno kuva. Sika on hyvä. Mutta musta toi näytti siis hurhurille. Hurhur on ymyrkäisenä, bro. Mä saan ton Mimin tekstin niinku tyylin tähän omaan tekstin tyyliin, niin kannettua tuota TikTokista, bro. Se olisi kova hitti. Hitti vaan kyllä. Se olisi kova meemi. Kuin monta kertaa koko TikTokin historiassa on käytetty sanaa ymmyrkäisenä. Hurhur pääs piirtää hurhurin, eli itsensä, joka on ymmyrkäisenä, bro. Joo, ympyrä. On ympyräisenä. Niin siis, mikä ymmyrkäisenä? En mä katso tiedä, mitä se tarkoittaa. TikTok-sukupolvi käyttää tämmöisiä sanoja niinku ymmyrkäisenä. Jep. Bro. Sun viikset harmaantunut jo? En mä tiedä, ne on vähän semmoista vaaleat. Riippuu vähän valosta. Jos katsoo harmaassa valossa, niin on harmaa. Jos katsoo punaisessa valossa, niin on punaiset. Mä ehkä myöhemminkin pääsin piirtämään itse hurhurin, niin mä ehkä käytin vähän eri värejä. Tässä ei ole, niin kuin, ei ole pitkäkuonainen koira, mutta on tämmöinen aukko, mikä hurhur voi mennä. Totta. On muuten, joo. Tässä on niin kuin harmaaviiksinen hurhur menee monista aukoista. Totta. Kaksi vikaa sanaa pysyy paikoilla. Tää on oikeesti todella lähellä, koska siis hurhur-nimi, mun kaveri keksi se joskus yläasteella, välitunnilla. Se käytti silloin semmosia sanoja kuin hurhur, joka tarkoitti koiraa. Eikä. Se oli myös kiskis, joka tarkoitti kissaa. Tää. Ja pulpul tarkoitti kallaa. Se on siis koira. Se on. Hurhur. Mä en oo tiennyt tätä. Kiitti, että SuomiTube-dokkaris et kertonut tätä. Pieni katkeruus. Pizzan albumi. Turska pilkkimässä talvipäivänä. Okei. Okay. Mä en olisi näyttänyt sun kuvaa ja sanottu nyt voi ei. Oi! Sehän on hyvä. Aito turska. Ja akkurate. Tää on tosi sulonen. Mä kattosin ohjelmaa, joka olisi tehty tähän tyyliin. Tää varmaan katoin pieni. Se on totta, oikeesti. Ota siika pois! Siika on se siellä. Tää on ihan hullun niinku tota... Siis wholesome. Aito Wim Hof. Aito Wim Hof. Jalo. Confirmed. Se on turska. Tajusko hurhur? Ja kyllähän se tajus. Kato! Turska pelastaa turskaa. No kyllä. Let's go. Jumma, turskan kynä niska saa. On joo, mä niinku. Siis vittu toi on kova, kun miettii vaikka jotain, että toi olisi turskan ensimmäinen versio, siis toi kala, siis niinku Pokemonissa Magikarppi ja sit Pyaranos, niin toi on niinku varmaan turskakarp. Hei, ajattelin, jos se olisi turska, mutta se nimessä olisi joku kalan nimi, mieti. Totta. Vittu, mä vaihoin sen väärän. Vaihoin niin vitun väärän. Härski karp. Härski turska kalastellut turskan, sulkeissa itsensä. Tätä ei voi munata. Ei niin, ryskä mä luotan suhun. Kannatti luottaa, Mitä vittua? Tää on se peli, missä pitää arvata, että onko se joku Azerbaidžanin lippu vai mikä lippu. Soittakaa Zoneen VD:lle, että mitä vittua tästä tapahtuu. Hei! Mä oon siis aika hyvä oikeesti näissä lipussa. Sitten, voi. On toi selvä, auttakaa. Mun mielestä oli tosi kova, kun hurhur tunnisti turskan tosta. Mm. Kyllä! Mä veikkaan, että muuta ei ois välttämättä tunnistanut, mutta te tunnette parhaiten mimiä hurhur turskan, niin tiedätte mitä sillä on päällä. Mitä se on maskialla? Mimin prompti oli: Pikachu lennättää leijaa. Uiva. Mä luulen, että tää pysyy aika hyvin. Hurhur piirtää Pikachu lennättää. Mitä? Hetkinen. Tuolla Pikachulla on tisseissä kiinni toi leija. Mutta eikö sillä ole tommoset tassut? Siis Pikachulla on kädet tossa eessä. Missä sen korvat on? Ai niin, sillä on korvatkin. Piti mennä googlettaa itekin, että miltä se oikeesti. No täältä se näyttää. Tommoset tissit ja siihen on sidottu leija. Tommosena mä Pikachun muistelen. Korvat on Pikachu lennättää leijaa, jossa on maapallo. Aha. Maapallon värit on kyllä, mutta joo. Ihan maapallo tossa. Maapallon kuosi. Se on tommonen lähikuva. Sä pitäis sanoa kartta ehkä. Joo, kartta, joka on maapallon karttapallo. Hei, vittu, te ootte oikeesti ymmyrkäisenä, bro. Pizza pelastat tämä, ja hän pelastaa. No se on korvaton Pikachu, se siellä on se maapallo. Joo. Pieni aurinko. Ja myös siis noi Pikachun noi poskiutut, mitä mä itse muistan, kyllä. Siis noi ruskeat läntit. Meikä tunnisti kaiken tässä kuvassa, eli Pikachun leijassa näkyy koko maailma. Maailma? Niin.
maailmapallo, kun bro. Ymmyrkäisenä bro. Ei vittu, joo, bro. Aletaan kiusaa ruhoa nyt. Se. Mä toivon, että tällä seuraava kuulvalla mä pystyn lunastamaan paikkani tässä niinku Peetun jälkeläisenä tässä pelissä. Siis Peetu Pikachu, Pikachu, Peetu Pikachu, Pikasso. Okei, katsotaan sitten. Ja kyllä, tervetuloa takaisin Rokkoon Turskaan. Siis ihan vitun hieno. Ja nyt on muuta ymmyrkäisenä toi ulme. Ymmyrkäinen. Nyt on. Tältä se nyt on ymmyrkäinen Pikachu. Pikachu 2.0 meme. Niin mä tajusin, että aina on niinku laskuvarjo. Ja on pojalla pukpi mielessä. Pakko myöntää, että mä muistin vaan sen meemikon, että sen takia toi suu on auki, jos mä pisataan nenä. Tää ei kuulu tähän. Mitä eikö Pikachu ollut tommoista nenä? On. Se on se ikonisin osa Pikachua. Tosi sulonen. Pikachu lennättää leijää oli Mimin prompti ja kyllä tavallaan. Tai leijä lennättää Pikachua. Ja totta. Kyllä mä väitän, että tää on säilynyt tähän mennessä parhaiten. Ja hurhur toi. Ruhon leikkaa ja leikkaa nurmikkoa in a garden. Oh, mä unohdin ton gardenit. Ai, mitä? Ai, siis upeen. Vittu, kun ryskää ei ole kattonut yhtään rottien videota. Tässä mä mietin, että tää on joku TikTok-trendi, missä leikataan tuonne potterikkaan. Tässä kontekstissa, että rottien kanssa piirretään, niin kyllä tää on ruho. On heittämällä. Se, että sillä on vaaleasininen paita, niin se kertoo kaiken. Ja musta polkkatukka. Ja musta polkkatukka, kuten mulla on oikeesti. Hetkinen, onko ruhon leikkaajalla polkkatukka? Illuminati. Tuo oli ihan hyvä. Ruhon leikkaaja on Illuminati confirmed. Bro. Ruohon leikkaa ruohoa, ajaa oikeesti siis. Tärkeetä noin. Oi! Kato, punainen! Yeah. Ruohonleikkuri säilyy. Erittäin kova. Mimita on cute as fuck. Mietin katsoa sun profiilikuvaa, mut en mä, oh my god. Toi on paljon jotenkin sympaattisempi kuin mitä se on oikeesti. Ai niin, siitä ois voinut katsoa, nyt mä vasta tajusin. Että. Ruohon leikkaa ruho. Ja sehän se, sen mä pääsin piirtämään kanssa. Siinä se. Mitä? Karvanen bärä. Joo, mulla jäi loppuaikaa, niin mä piirsin vielä vähän. Peruuttanut orapihla ja aita. Piikka ja persi. Ei muuta musta polkkatukka. Niin muuten säilyy, voi vittu. Ja ruohonleikkuri vaihtui tommoseen jättikokoisen moppiin. Joo. Vai tommonen lattian kiilotuskone. Missä vaiheessa sulla jää luppuaika, jos et oo piirtänyt ruohonleikkuri? En mä jaksanut piirtää sitä, mä menin roikkumaan verhoihin. Hyvin näkyy toi niinku leikattu alue versus toi toinen. Sake ultaa jettin, mutta rase ultaa saken. Eikö saken ultaus on se, että se nostaa ylös? Joo. Herättää no niin, henkiä vittu. Sitten rase ulti on taas semmonen iso räjäytys. Oi vituuka vaikee. Siis tää oli ekana ja oli joo. No niin. Ui jumaa. On hyvä muuten. Siis huhuu mitä liikettä tässä kuvassa. Joo. Jette on just palaamassa manan mailta. Tolleen vielä poikittain tästä. Saken toi ponihäntä on ihan hullu. Oh, ja toisen lampun hengen tommonen niinku luikerto jalka. Kroppa joo. Ja rase on aina ilmassa kun se ultaa. Oh. Joo, mutta siitä on vähän, sanotaanko, että se feminiini. Joo, mä olin sanomassa, että on, mutta se ei haittaa. Mä otan tämän rasen ihan milloin vaan myös. Mä oon tämmönen Chad-henkinen niinku leuka tai jotain. On kyllä pieni. Mä tajusin heti kyllä, ketä nää on. Oho! Kovaa! Rasean puultilla sakea jetti väistää nyssy. Hurhuri pääsee piirtämään tutuista hahmoista. Kyllä. Ota. Okay. Miten se alkoi niin hyvin ja sit mä sain tän kuvan? Yeah. Siis Overwatch-pelaaja. Tulee ja sotkee meidän valvarantin piirustuksen. Hurhur myönnä, sä oot Overwatchia siis pelannut on. Satoja tunteja. Siis, vittu sen näkee! Siis okei, niin nää on Valorantista nää Rase ja Sage ja nämä. Yeah. Overwatch on ihan hyvä peli. Tai joku maitomainos, kun tuolla tyypillä on tollanen maitolasi kädessä. Joo. Sillä on partaterä. Okei. Totta. Aika hyvä. Niinku Razor. Mut miksi tässä kuitenkin lentää kevyt ja rasvatonta maitoa tuota toista päivää? Sähkötin sinnut ja kaadu. Mitä Niin mitä sä olit sit kirjoittamassa? Sähkötin sinnut ja kaaduu in. Ton varmaan mut oikein. Mä tää kuva ei anna mulle mitään. Pizza. Sähkötin sinnut ja kaaduu. Kova. Laseri. Joo. Pizza aina tekee tämän miljoon, niin tarkasti se on musta tosi hellyttävä. Toi ihan hullu siis tuo aurinko. Nyt se on tullut kulmasta pois ja kattokaa noita säteitä. Se pieni kulma-aurinko kaipasi tämmösen suuremman kaveriksi. No onks tää nyt vielä Valorant-tapahtuma? Sake ultaa jetti, mutta rase ultaa saken ja sitten tässä vikas kuvassa harmaa aukko tämmösen taserin kanssa. Joo. Joo, ei. Valorantissa voi tapahtua näin. Vittu kun se on niin vaikea sanoa ei. Tässä on nyt harjoite sulle. Katot ekaa lausetta, vikaa kuvaa okay, ja sanot ei. Sake ultaa jetti, mutta rase ultaa saken. Joo.
Joo, mä lähden. Turska. Hurhuron makaronilaatikko, niin kuin siinä videossa. Ai. Mä tajusin siinä niin kuin viimeisen 10 sekunnin kohdalla, että hei, mähän oon kattonut sitä videoa. Mutta mä piirsin sen vain. Ihan mahtavaa. Joo, nyt piti olla Hurhura eikä Joonata. Niin. Hello. Fug. Eiku, siis onhan Hurhurista tääkin kuva. Mun pitäisi piirtää ne kulmakarvat, missä toinen on korkealla ja toinen. Joo, ja harmaat viikset puuttuu. Mm. Mä en näe sua harmaakarvaisena, Hurhur. Mä näen sut semmosena nuorena poikana, joka TikTokiin postailee ympyrkäisen asioita. Joonatanilla höystetty las. Lasagne. Joo, no kyllä se makaroni kautta pasta säilyi, mutta tää oli tosi vaikea mulle. Joo, mun olisi pitänyt ehkä piirtää joku irtomakaroni tai jotain, koska toi on kyllä lasagne. Mun ei, ei siinä ole ongelma, vaan tässä las. Mitä teille tulee las-sanasta ekana mieleen? No Las Vegas tietysti. Kyllä, Las Vegas, jonka mä piirsin onnistuin. Lasso, kyllä Las Vegas. Itse sano Las Vegas, mitä muuta en kuulu. No katsotaan, voi vittu. Las Vegas, voi saa. Selkeä Joonatan. No on, kun on räppimikki käessä. Mikki. Totta. Mä luulen, että se on niinku sähköllä toimiva jäätelötuutti tai jotain. Mitä? No eikö ole, katonut itse. No Vegas, se voi tapahtua kaikenlaista. Totta. Pakko myöntää, että se on niinku aavikkokaupunki. Kyllä se niinku välittyy tästä, mutta en mä sitä tajua. Mä ajattelin, että tää on niinku sisällä talossa. Aijaa. Mut joo, kyllä se näyttää. Se on se kaupunki tuo taustalla. Joo, sille se näyttää. Ja samalla siinä kuvassa on läsnä, mitä siellä kaupungissa tehdään. Että se niinku, se pitää tulkita, että se ei ole semmoinen niinku valokuvakuva, vaan tää on taideteos. Joo, siis sitä mä yritin, just ihan oikein tulkittu tosiaan. Joo, no mä tulkitsin ton vähän eri tavalla. Rob. Paneva rahasäiliö. Ja juontaa sen karaoke-mikki. Eikö se on se nappi, mistä painetappi, ja sit se räjähtää. Kilpaileva rahasäiliö. Se on kyllä ikonisin Aku Ankka-sarjissa, missä Roope Ankka ja Kulta Itupi kilpailee, ja sitten Roope Ankka on vielä yksi jässä vihassa, niin sit se vaan vittu pommittaa Kulta Itupiin paskaksi. Hurhurista ja makaronilaatikosta tuli Joonatan ja lasagne. Ja lasagnesta tuli Las Vegas ja Joonatanista tuli Roope Ankka. Mutta ympyrä sulkeutu. Joo, Mimi pelastaa todennäköisesti tän, eikö niin? Ei pelastaa. Mut nyt säily sen tekstistä kuvaan oikein. Joo, se on totta. Upea Roope. Kyllä, upea räjähdys. Roope Ankka on kyllä ihan super cute kans. Oh. Mä sanoisin, että se on vähän Roope Lokki. Ja makaronilaatikko on vaihtunut pizzaa. Pysytään siellä Italiassa. Hurhurin ja Mimin välillä tässä ei ole tullut semmoista disconnectionia. Mm. Roope Ankka tai Lokki räjäyttää kilpailevan rahasäiliön. Kyllä, rahasäiliö räjähtää siinä. Todennäköisesti ei Roope Ankkaan kuin hymyilyttää vähän. Yeah, on kyllä vieno hymy. Tuommoinen Mona Lisan hymy. Mona Lisan hymy ja meikäläisen kulmakarvat. Se taisi kuulkaa olla siinä. Sanoisin, että hyvää työtä kaikki. Joo. Paitsi, mitä? Mä oon oikeesti ylpeä meistä kaikista. Ja vaikka tuossa esimerkiksi Turskan albuumissa, niin koko ajan vähän poukkoiltiin paikasta toiseen, niin siitä tuli semmoinen niin kuin matka ja taidehan on prosessi, niin taidetta tehtiin. Kyllä vaan. Samaa mieltä. Kiitos Hurhur ja Mimi, jotka tulitte videolle piirtämään. Kiitti. Kiitos, oli kiva kun olitte. Magic Turska. Oi jopa.